Meidän tämän päivänä harjoitus on tämmöinen mahduttava, rauhoittava läsnäolon jinjoga-harjoitus. Ja tarvit harjoitukseen polstarin ja pari blokkia, jos ei sulla oo, niin voit käyttää paksua vilttiä esimerkiksi apuna ja tyynyjä. Ja jos haluat hankkia oman polstarin, niin postikuluitta saat koodilla Asure Ananda auringonkukkadesignilta oman polstarin. Ja muistat tsekata myös tämän videon kuvaus, eli siellä on tietoa esimerkiksi mun verkkokoulutuksista. Uusimpana siellä on toi eteeristen öljyn verkkokoulutus ja myöskin verkkokoulutusta sitten meditaation alkeisiin ja sen sellaista. Mut mennään sitten meidän harjoituksen pariin ja lähdetään tänään liikkeelle ihan selin makuulta. Ja anna siellä sun kehon laskeutu sinne maan kannatteluun, lepäämään. Anna sun hengityksen kulkea nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Ja huomioi, että tässä hetkessä sulla ei kiire mihinkään. Sä voit keskittyä ainoastaan ja vain siihen sun hengitykseen. Jokainen hetki meidän elämässä on mahdollisuus läsnäololle. Ja me voidaan tehdä se valinta, että ollaanko me läsnä vai ollaanko olematta. Ja kun me ollaan läsnä hetkessä, me myös päästään lähelle sitä aitoa omaa sisintämme. Ja jotta me päästään olemaan läsnä, on meidän valittava päästä irti. Me pitää päästä irti meidän menneisyydestä ja tulevaisuudesta, meidän muistoista ja odotuksista. Anna sun huomion kiinnitty sun hengitykseen ja anna sun kehon rentoutua. Tuo sun huomio sun sydämen alueelle, paikka, jossa vallitsee rauha, harmonia, ilo ja rakkaus. Ja jokaisella hengityksellä anna niiden tuntemuksien kasvaa, ottaa enemmän tilaa sieltä sun kehosta. Tuu tietoiseksi sun tuntemuksista, joita tunnet. Ja hiljaa mielessä sä voit kysyä itseltäsi, että kuka sä oot, mitä sä tahot. Mikä on sun tarkoitus elämässä? Ja mistä sä oot kiitollinen juuri nyt? Ja ennen seuraavaa sun syvää hengitystä, sä voit pitää pienen paussin. Ennen kuin sä hengität syvään sisään ja päästät irti äskeisestä harjoituksesta. Voit sitten sieltä vähitellen lähteä vähän herättelemään, veny ehkä pituutta. Ja sitten lähteä koukistamaan sun oikeita jalkaa. Jos sulla on se polstari tai viltityynyt, niin tuo ne sinne sun vasemmalle puolelle. Ja hetkeksi aikaa nosta sun oikea polvi sun vatsan päälle. Ja vedä jalkaa kohti sun ylävartaloa, polvea kohti sun oikeita kainaloa.
Ja sitten me lähdetään kohti kiertoa, eli anna sun oikean jalan laskeutua sinne sun polsterin päälle. Vasen jalka jää suoraksi. Nosta sun kädet sun hartialinjaan. Sä voit kääntää sun kasvoja jaloista vastakkaiseen suuntaan. Löytää sun hengityksen syvä rytmi. Huomioida, miten sun hengitykset liikuttelee sun kehoa. Tietäen, että sun syvät sisäänhengitykset tekee sinne lisää tilaa, missä ikinä saatat tunteekaan niitä kireyksiä. Ja ulos hengityksellä on se paikka, kun sä voit antaa sun lihaksille luvan rentoutua. Niin, että kun sä lähdet seuraavaan sisäänhengitykseen, niin sun lihakset ei siellä kannattele sun kehoa, vaan sun koko keho on semmoisessa olemisen tilassa. Ainoastaan ne sisään tulevat hengitykset ja toisaalta ulospäin menevät hengitykset liikuttaa sitä sun kehoa, tekee sinne tilaa. Hengitä muutama hengitys vielä. Sitten me lähdetään sieltä nostamaan itteemme ylös. Sieltä vähän tuoda pientä liikettä sinne keholle, jos se sitä kaipailee. Ja sitten siirtää sen polsterin sun polvitaipeiden alle. Eli sä voit koukistaa sun jalat, tuoda polsterin sinne sun jalkojen alle. Sitten asettautuu takaisin selin makulle, sinne patjan päälle. Ja me lähdetään avaamaan meidän polvia sinne polsterille auki. Eli ikään kuin oltaisiin nukkuvassa perhosessa, mutta meillä on nyt vaan polsteri siellä jalkojen alla. Ja voit tuoda kädet sun pään yli niin, että otat vastakkaisista kyynärpäistä kiinni. Tai sit voit vaan suoristaa kädet sinne pään yli. Antaa niiden lempeitten sisäänhengitysten tehdä tilaa sinne sun sydämen alueelle. Rinnan alueelle. Ja ulos hengityksellä anna sun jalkojen rentoutua. Anna sun koko kehon laskeutua rennompana sinne mattoa vasten. Thank you.
Me harvoin ollaan läsnä meidän elämässä. Me multitaskataan ja ollaan kiireisiä. Ja silloin kun me ei olla kiireisiä, niin myös scrollataan, me katsotaan TV:tä. Ja meidän usein ja aina vaan vaikeampi ja vaikeampi olla tekemättä mitään. Ja anna tämän harjoituksen olla sinulle se mahdollisuus, jossa sinä olet läsnä tänään. Tämän harjoituksen verran, ilman että sinä miettisit mitään muuta. Ainoastaan olisit läsnä sun kehossa. Olisit läsnä jokaisessa sun hengityksessä. Antaisit sille keholle ja sun mielelle mahdollisuuden vain olla. Sä voit sieltä vähitellen lähteä vapauttamaan käsiä sinne vartalon viereen. Anta polvet hetkeksi aikaa levätä toisiaan vasten. Ja sit sä voisit sieltä siirtää sen polstarin jo sinne sun oikealle puolelle. Me mennään vielä banaaniin. Eli se voi tulla sinne maton oikeaan reunaan tai jalkojen siirtyä vasemmalle. Se voit ristiä sun nilkat. Se voit siirtää sun ylävartaloa myöskin vasemmalle. Tuo kädet sieltä pään yli. Nyt anta sen sun hengityksen. Rentouttaa koko sun oikea kylki. Niin, että hengitys hengitykseltä lähtisit nousemaan sitä sun oikeata puolta pitkin ylös, jalkaterältä vähitellen kohti päälakea, sormien päitä. Antaa sen kehon rentoutua hengitys hengitykseltä. Meillä on muutama hengitys vielä jäljellä.
ja voit sieltä lähteä vapauttamaan. Antaa sun kehon suoristua siellä matolla. Me mennään rangan kiertoon toiselle puolelle. Eli sä voit lähteä nostamaan sun vasenta jalkaa pikkuhiljaa sinne vatsan päälle. Polvea kohti vasenta kainaloa. Hetken aikaa vaan vetä jalkaa kohti rintaa. Sitten me jatketaan sieltä sinne rangan kiertoon. Vasen jalka tulee sinne polsterin päälle. Kiertyy sinne oikeen yli. Oikea jalka jää suoraksi. Anna käsien nousta sinne hartialinjaan huomioiden, että lavat pysyy tukevasti lattiassa. Sä voit kääntää sun kasvoja jaloista poispäin. Ja hengitys hengitykseltä antaa sun kehon laskeutuu sinne maan kannatteluun. Sitten voit lähteä sieltä vapauttamaan. Tuo polstanen sinne sun maton yläosaan, siis sinne puolelle, sinne sun selän puolelle.
että me tullaan sitten nukkuvaan perhoseen siihen perinteisempään versioon. Eli sä voit laskeutua sinne polsterin päälle. Lähtee avaamaan polvet sivuille, tuo jalkapohjat yhteen. Kädet nousee kohti hartialinjaa. Huomioi, että sun hartiat pysyy rentona. Ja kun sä saat itse aseteltua sinne, niin sit sä voit lähteä seuraamaan sitä sun hengityksen rytmiä huomioiden. Missä sun syvät hengitykset tuntuu? Miten ne sun hengitykset liikuttaa sun kehoa? Antaa sun lihaksille käskyn, lempeän käskyn rentoutua niin, että se sun keho pääsee avautumaan todella tälle asennolle. Hengitellään hetkinen täällä. Sitten voit sieltä lähteä vapauttamaan. Hetkeksi antaa aikaa antaa polvien levätä toisiaan vasten. Siirtää sitten polsteri syrjään sieltä matolta. Ja me edetään kohti banaania toiselle puolelle, eli lähes sieltä vasemmasta maton reunasta siirtää jalkoja oikealle. Ristien nilkat, jos niin haluat. Tuo kädet sieltä pään yli. Siirtää ylävartaloon myöskin oikealle. Antaa koko sun vasemman kyljen tai kehon sivun venyy, avautuu tälle asanalle. Voit jälleen hengitykseltä lähtee rentouttaa sitä sun kehoa. Lähteen liikkeelle sieltä jalkateriltä ja edeten pikkuhiljaa kohti päälakea, sormenpäitä. Thank you.
Viivytään hetkinen täällä. Voit vähitellen lähteä vapauttamaan. Nostaa sun jalkoja niin, että otat sieltä sun jalkapohjasta kiinni, tuot vähän sen polvia sieltä kainaloista ohi, eli tullaan happy babyin, se voit vähän se keinutella puolelle toiselle. Rentouttaa sitä kehoa pienen avauksen ja liikkeen kautta. Me jatketaan sit matkaa puolikkaaseen perhoseen tai kengännauhaan. Eli puolikas perhonen on vähän hellempi vaihtoehto. Eli sä voit suoristaa vasemman jalan, tuoda oikean jalkaterän tai jalkapohjan siihen vasempaan sisäreiteen kiinni ja tulla sieltä eteen taivutukseen. Tai se voit nostaa oikean jalan vasemman päälle niin, että sulla olisi polvet suurin piirtein päällekkäin. Se voit ottaa sieltä polsteria avuksi, kun me tullaan eteen taivutukseen. Eli kumpi tahansa näistä vaihtoehdoista on ok ja voit valita niistä. Sitten me pyydän sinua jälleen sysäämään syrjään kaikki ylimääräiset ajatukset. Antautu sille kehon passiivisuudelle siinä mielessä, että se ei liiku mihinkään suuntaan. Kun me ei liikutella meidän kehoa, meidän lihakset ei tee töitä, niin keho pääsee rauhoittumaan. Kun se liike pysähtyy, niin myöskin pikkuhiljaa se meidän mieli pääsee sieltä hiljenemään. Meidän hengitys linkittää näitä kahta, eli meidän hengitys hidastuu. Voit sieltä lähteä nostamaan itseäsi ylös. Ja sitten me tullaan tässä välissä sudenkorento, eli me avataan jalat leveeseen haaraan. Ja se saa taas olla polsteri apuna. Eli leveästä haarasta me lähdetään sitten eteen taivutukseen sinne polsterin päälle. Ja kun meet sinne taivutukseen, niin pitää vielä pienen aktivaation siellä sun reisissä ja sit siellä voit laskeutua eteen taivutukseen ja vähän se tietoisesti koittaa antaa käskyä niille sun lihaksille, että ne rentoutuisi siellä. Jotta se pääsisi taas sinne olemisen tilaan tekemisen sijaan.
Viivytään hetkinen vielä täällä. Sitten voit sieltä lähteä nostaa itseäsi ylös. Ja me lähdetään sinne puolikkaaseen perhoseen tai kengän nauhaa toiselle puolelle. Eli nyt meidän vasen jalka tulee joko jalkapohja oikeita sisäreittä vasten tai vasen jalka oikein yli niin, että polvet tulisi mahdollisimman päällekkäin. Ja me tullaan sinne eteen taivutukseen. Niin sulla saattaa olla polsteri siellä avustamassa sinua. Ja anna sun keholle mahdollisuus laskeutua sinne asanaan. Ja sä voit jättää sen aluksi ihan pikkasen ylemmäs. Ja sit ehkä korjata, jos siltä tuntuu. Hengittelen muutama hengitys vielä täällä. Sitten me lähdetään sieltä vapauttamaan. Sitten me lähdetään sulavaan sydämeen. Ja jos sulla on blokit, niin se pääset tekemään tämän vähän lempeämmän version. Eli me tuodaan siinä tapauksessa kyynärpäät sinne blokkien päälle. Tätä voi testata myös ilman blokkeja, mutta siellä ei varmastikaan ole tarpeeksi tilaa. Eli kyynärpäät tulee sinne blokkien päälle. Ja sitten me lähdetään tuomaan otsaa lattiaan ja kädet voi levätä sen niskan takana. Ja muuten me ollaan ikään kuin lapsen lepoasennossa, eli jalat takapuoli lepää siellä jalkojen päällä tai kantojen päällä. Eli voit tosiaan testata tätä myös ilman niitä blokkeja, jos ei sulla ole blokkeja.
Hengitellään muutama hengitys vielä. Voit sitten lähteä sieltä lempeästi vapauttamaan. Ja sitten lähte asettautumaan selin makuulle sinne maton päälle. Me lähdetään tuettuun siltaan. Eli koukkuselin makulta sä voit lähteä nostamaan lantio ylöspäin. Tuoden sen blokin sinne sun takapuolen alle. Se tulee noin häntäluun tuntumaan. Ja se voi olla ihan matalammassa korkeudessa. Sitten vaan koittaa löytää semmoinen tila, missä kaikki sivussa valuisi alaspäin. Missä sun jalat ei itse asiassa kannattele sinua, vaan se blokki kannattelee sinua. Ja se osa sun ylävartalosta, joka lepää lattiassa. Se voit edelleen jäädä tänne tai halutessa vähitellen sieltä lähteä ojentamaan sun jalkoja niin, että ne suoristuu kannat lattiaan. Ja sitten lähteä tuomaan myöskin käsiä sun pään yli. Jatkaa syviä hengityksiä.
Viivytään vielä hetkinen täällä. Vähitellen voit sieltä lähteä, koukistaa sun jalkoja. Nostaa sun lantio ylös niin, että saat blokin poistettu ja sit hetkeksi aikaa me nostetaan jalkoja kohti kattoa. Ne jalat suorana kohti kattoa. Ja sit sä voit nostaa myös käsiä kohti kattoa. Ja antaa täälläkin kaiken ikään kuin valua kohti lattiaa. Ja sitten vähitellen vapautella itsesi lattian pintaan kohti loppurentoutusta, antaa jalkaterien kääntyä ulospäin auki. Antaa käsiä levätä siellä vartalon vierellä. Tietää, että tässä hetkessä sun ei tarvitse tehdä mitään. Sun ei tarvitse mennä mihinkään. Mikään ei ole rikkonaista tai vaadi korjaamista. Sinun ei tarvitse muuttaa yhtään mitään, sillä kaikki on just täydellistä. Anna sun hengitystien edelleen rentouttaa sun kehoa. Sulattaa äskeisen harjoituksen tuntemuksia sieltä pois.
Meidän tämän päivän ajatus kuuluu näin. Et voi saada myrskyä tyyntymään, joten lakkaa yrittämästä. Sen sijaan voit tyynnyttää itsesi. Myrsky menee kyllä ohi. Voit pienen liikkeen avulla herätellä sitä sun kehoa harjoituksesta. Tuo kädet pään yli ja venyttäisi tosi pitkäksi. Lähtee sieltä sitten nostaa itseäsi ylös istumaan. Löytää semmoinen asento, missä olisi selkä suorana ja rinta avoinna. Kiitollisena harjoituksesta, jonka teit. Ja kiitän sinua, että jaoit tämän hetken tänään mun kanssa. Sä voit lähteä nostaa sun käsiä yhteen rinnan eteen. Niin, että peukalo koskee sun rintalastaa. Sieltä edelleen nostaa peukalot kulmakarvojen väliin, tehdä pienen kumaruksen kiitoksen merkiksi. Namaste. Ja me nähdään taas seuraavalla kerralla ja muista, jos et ole vielä, niin tykkää, kommentoi ja tilaa tää kanava. Moi moi!